Hei Nekku, mun on pakko päästä töihin. Väistäks hieman? Ai joo, sori. Kiitos. Muista sitten vahtia Miniä. Juu. Ja näköjään työpäivä saa alkaa siivouksella taas. Mitä kello? Se on vasta ton verran. Aamupalan tekoon. Marissa tulostia lenkille! Mä en jaksa. Sirkus, tule heti ulos sieltä! No voisitko sä avata oven, kun näissä on nää uudet turvalukot? Mene sitten suorita tiet tarhaan. Juu. Oi. Jesse, liikitä typpisiin! Meni nukutaan vielä hetki. Mä käyn katsomassa, että Vili on muistanut tehdä aamupalaa. Mun parturiaika! Enhän mä oon myöhässä. Et ole myöhässä. Hei Triinu, onko sä hereillä? Joo, ketään ei heräisi Flashin koisteluun. Hei varsat, tässä olisi teidän aamupala. Hei, yksi teistä puuttuu. Minja jäi isänsä kai nukkumaan karsinaan. Hei, nyt on aamupala-aika. Ja Minja pitäisi olla tarhassa. Onko jo aamupala-aika? Mun lemppari. Minja, pitää äkkiä mennä ulos. Herra Flash, tässä olisi sporttiporkkanani. No joo, oli aikakin. Triinu, mä lähden pitää varsoille tunti. Noniin, tunnin aika. Jesta ja Minin vuoro. Miten me tänään mennään? Puomea taas. Kulta. Niin. Olen haistanut toisen hevosen hajun jo pitkään. En tiedä ketä se on. Pitää selvittää ketä se on ennen kuin muut laumalaiset huomaavat.